Ahoj, ja. Niin nostaas. Uutta pyykkiä. Tää on ollut tää pyykki. Homman tää on ollut oikeesti tätä rataa viimeiset 5 vuotta. Ai ai. Ei sille voi minkään, se on pakko hoitaa. Katsotaas mitä tässä tapahtuu. Noin. Sillä mennään. Katsotaan vielä, ettei tää tukos hyvin. Ai ai ai, kun selkä kipeä, kun mä kaatusin uudestaan. Nyt se on se luu kipeä uudestaan. 60. No niin. Mennään tänne. Hei, mun pitäisi löytää. Mistähän mä oikeasti löytäisin? Laitetaan tuohon valoa, että näkyy. Ai ai, selkäparkkaa. Onko täällä oikeasti sellaista? Mun pitäisi löytää nimittäin 5 voltin toi. 5 voltin toi. Tällaisia mustia kirjeitä tulee viranomaisilta, kun on turvakielto. On nää top secret. Top secret. On nää hommat. Pitäisikö mun tota kytkintä ruveta ihan oikeesti laittelemaan? Nyt se alkoi ottaa kyllä niin paljon päähän, että nyt se muuten laitetaan. Tossa on valoa. Nyt lähdetään katsomaan, että millä mä saan ton pimeäksi tän kulmauksen tästä. Nyt se on pakko ottaa auki. Se laitetaan nyt kylmäksi se kulma. Oishan se kiva, että se toimisi. Nyt sitten katsotaan, milloin se sammuu. Onko se toi? Mikähän se nyt sit oli? Toi se on. Se on toi keskimmäinen. Keskimmäinen menee tonne. Joo. Se ei mene mihinkään muualle kuin tonne kontaktorille. Ja sen ohjaukselle. Nyt se oikeesti laitetaan. Katsotaan mikä sitä mättää. Nyt täällä ei oo sähköä enää. Millä tää muuten aukenee? Toi lähti tolla. Ruuvi tirti ja sitä rataa. Ja näähän on sähkön säästöllisesti ajateltuna ihan tarkoituksella eri virtapiirissä. Sen takia, että on sitä toimintavarmuutta. Siellä olikin limitteri näköjään jäänyt eilen päälle. No se ei vie kuin ehkä korkeintaan 15 wattia. Nyt ruvetaan tutkimaan sitä pistoketta, että mikä ihme sillä oikeasti on. Ruuvimeisseleitä jostain. Eiks niitä täällä muuten ole? Täällä mun mielestä piti olla. Tuossa on tasapäine. Tuossa on ristipäine. Ja nyt se otetaan siitä irti. Sen verran ärsyttävä tää on ollut. Se on nyt se pistokin roikkuu tässä. Uskaltaako siihen koskea? Tuohon muoviin kyllä uskaltaa koskea. Kyllä se niinku...
kyllä se nyt niin kuin olevinaan toimii, mutta mä en tiedä miksei se tossa kiinni ollessaan toimi. Ei se mitään. Mennään laittaa vielä kylmäksi. Selkä on kipeä. No niin. Katsotaas mitä se... Saadaan me tää tänne. Pitäis syttyä, kun mä laitan nallin päälle. Ei se taida toimia vieläkään. Voiko se olla totta, että ei? Vieläkään toimi. On tääkin kyllä. Nyt siellä nimittäin pitäisi olla jänni. Nää on näitä halpoja valokatkaisijoita. Joo. Paskoja nää. Tähän pitäis varmaan vaihtaa se koko kytki. No on ihan surkeita noi. Kysymys on siitä, että... Toi mitä ilmeisimmin, niin toi runko elää. Kun se on jotain paskamuovia. Se on oikeesti huonoa muovia. Ja pitäis oikeesti vaan ostaa kunnollista, mutta tää on ihan paska tää kytkin. Siis tää on aivan huonoa tavaraa. Ei tällaista... Tällainen kytkin, niin tää on oikeesti tosi huono. Mun pitäis nyt löytää täältä jostain... Mulla oli jossain kytki, mutta en muista mihin mä sen laitoin. Mä laitoin jonnekin kytkimen. Tossa olisi tollanen vanhan liiton kytki. Pitäisikö tällaista ihan lasiolla ruveta suunnittelemaan? Koiski niitä vanhoja kytkimiä jossain. Kun mä nyt en viittis tänne panostaa enää yhtään mitään. Nää laittaa nauha pyörimään. Noit valokytkimiä pitäisi saada. Kaikkea pitäisi löytää jostain. Eniten mua niinku harmittaa tässä nykytouhussa se, että näitä kunnon kamoja pistetään purkutaloista ihan huoletta menemään. Niistä ei kukaan välitä pätkääkään. Ja se on mun mielestä se suuri ongelma. Harmittaa ihan oikeesti tollanen meininki, mikä täällä nykyään on valloillansa. Ja osa suhtautuu kierrätykseen ihan hyvin, että annetaan mullekin sitä tavaraa ja näin, mutta aika monet firmat on sitä mieltä, ettei muuta kuin roskiin vaan. Sitä voidaan tietysti olla montaa eri mieltä, että mikä se on se fiksu tapa hoitaa hommia.
Minus päivä tänään, 21. päivä. Otetaan tuolta toi yksi kasetti tonne. Ja... noin, siirryttiin uusiin sfääreihin. Mut nyt me etitään jostain kuulkaas tohon nauhakoneeseen. Ja... mikähän olisi hyvä nauha? Sitä alkaa kohta muuten... alkaa kohta tota, noi rippaukset sit hyytymään, kun lähtee ne sähköt. Mitenköhän... laitetaan tosta vuoden... vuoden 99 nauha. Katsotaan, mitä se sanoo. Onko siellä tasot kohdallaan ja mitenkä se menee. Tää on tasot ihan hyvin kohdallaan. Signaalitkin on ihan hyvin kohdallaan. Pistetään pyörimään se siihen. Pistetään se pyörimään. Mistäköhän mä nyt tollasen valonappulan löytäisin? Toimiskohan se toinen, kun tässähän on keskellä kytketään joko tonne tai tonne. Niin toimiskohan se toinen kärki miten hyvin. Täytyy muuten ottaa tää vielä kylmäksi tässä ja alkaa oikeesti mittailemaan. Jos se sattuisi vaikka toimii se toinen piiri siinä, niin laitetaan nappula väärtepäin, samahan se on. Loppujen lopuksi se toimii kyllä hienosti. Näis vielä laittaa kahvit. Kahvit tulemaan. Koht pitää kaasukeittimellä muuten ruveta tekemään sitä kahvia. Kaasukeittimellä ruveta tekemään. Ei oo sitäkään enää kauheasti. Mitenköhän se nyt menee sitten toi toimeentulotukihakemusten täyttäminen, kun ei ole sähköä. Mä nimittäin en sitä rupee millään. Mulla on niin sen verran huono näkö jo, että mä en enää rupee naputtelemaan. Ja puhumattakaan jollain kännykällä jotain liitteitä veivailemaan. Ei. Ei. Mä joudun menee sitten tota, tonne Kelan pisteeseen ja sinne pitää tota... sit siinä on semmonenkin ongelma muuten Kelassa, että nehän ei näe muuten mun tietoja siellä Kelassa. Kun on se turvakielto, niin mä en voi niinku mennä sinne normaali asiakaspalveluun, mutta te saa nyt luvan hoitaa sen homman jotenkin. Me saa nyt jotenkin luvan sen homman hoitaa. Katsotaan nyt mitä tästä tuleman pitää, mutta kyllähän noi tollaset asiat pitää toimia. Tai sitten pitää antaa jotenkin mahdollisuus sille, että jotain pikku duunia. Onhan tossa ollut tossa noita tollasia. Mutta kun ei voi nykyään... sehän olisi ollut jo... mä olisin ruvennut mainostamaan antennihommia alennuksena nyt, jos, tota, jos suinkin pystyisi sitä hommaa auttamaan. Mut kun tota... sä et voi enää käteisellä maksaa minnekään. Käteisellä et voi niinku maksaa minnekään, niin se on se myöskin se ongelma. Että pitäisi niinku tilille ottaa ja sitten kun otat tilille jostain jonkun rahan, niin Kela sanoo, että tyylähän on täällä tilillä näin paljon rahaa. Kyllä tässä systeemissä pikkasen vikaa mun mielestä on, että jos joku pystyy osoittamaan, että sillä ei niinku... niin mä en tiedä, onko tässä jotain väärinkäytöksen mahdollisuutta. Mun mielestä ei, jos mä näytän, että on mennyt tollanen summa tonne ja se on mennyt niin kuin asumiskuluihin. Niinhän se menee... jumalauta, tää yhteiskunta on oikeesti kyllä sekasin. Tai Kela on lähinnä sekasin. Ja tää etuuskäsittelijä Monika Jalonen. Tai ei se ole etuuskäsittelijä, se on joku... se on joku tota...
mikä lienee ja mistä lienee. Laitetaan tälle. Siellä on pikkuinen kaltevuus äänessä, mutta se saa nyt luvan olla. Täällä on Finnmatkojen mainos. Noin, nyt se lähti menee. Nyt otetaan se ihan alkuun, kun me halutaan nuo vanhat mainoksetkin talteen. Mahdollisimman kokonaisesti talteen. Noin, nyt rupes tulee. 3 tuntia 5 minuuttia Finnmatkat, siitä lähti hommelit menemään. Sitten ruvetaan tekemään tota, kattokaa vaikka itse siellä menee. Ääni menee siellä. Nauha pyörii. Siinä kattokaa taas, kun TDK-nauha, niin mitkä on signaalit. Jees. Mennään kuulkaas tällä näin. Mennään mittaamaan huvikseen. Tota. Nyt sammutetaan taas tää putiikki kylmäksi. Otetaan tosta huvikseen toi koko kytkin irti. Kun se on vaan kontaktorin piuha. Siellähän on tietysti vaihe siellä toisessa ja toisesta se menee sitten tonne kontaktorin käämille ja kontaktorin toisessa päässä käämiä on sitten nolla. Silleenhän toi on niinku kytketty. Se on muuten toi nalli tossa noin. Toi takatila. Ne on sen takia kontaktoreilla laitettu, ettei sinne jää mitään itlaavia sähkösyömäreitä. Tämähän oli oikeesti niin. Täällähän oli joskus silloin alkuaikoina kauheasti sitä itlausvirtaa, mutta se on yksi tietokonekin nassuttaa 5 wattia. Sitten kun niitä on 10 rivis, niin se on 50 wattia. Ai niin, mutta täällä ei ole nyt valoa. Mennään muihin pisteisiin. Mä otan ton nyt tosta irti ja rupeen mittailemaan. Siihen tuli se lamppu. Jostain kuuluu mut ihmeellinen pärinä. Johtukohan se tosta lampusta vai mistä? Laitetaan tosta vähän konetta käyntiin ja voi taas kattelee. Tänkin lampun paikka, niin ei tää oo tässä oikea paikka. Se tulee tuohon monitoriin eteen. Mä en tiedä mihin sen änkis, ettei se olisi minkään niin kuin tiellä. Joo, tää kytkin. Niin ne oli kytketty tohon ja tohon. Näkyykö teille toi tuolta? Ei se kyllä taida oikein kunnolla näkyä. Millä mä saisin sen teille näkymään sinne? Minkä takia toi ei puuttaa toi kone? Ei kai toi nyt toi tyhmä vaan oota. Noin, se on siellä, mutta kun mä kytken ton tonne. Toimisiko toi välikkö silleen, että se ei pätki? Toi toimis tolle. Mä kytken siis näihin kahteen laitimmaiseen seuraavaksi. Se kääntyi toisinpäin se kyllä se homma, mutta ei sillä ole väliä. Mitäs mä tein viimeksi täällä? Mä oon kytkenyt ton muistikortin lukijan tuohon viimekin. Muuta mä en oo tehnyt. Katsotaas lähteekö se nyt sit käyntiin. Jotenkin oudosti tää nyt meni tää homma. Ja tuolla menee näköjään näppäimistö. Näppäimistö menee miten sattuu. Katsotaan lähteekö se nyt käyntiin. Voiko se olla muistikortin lukijasta kiinni, että toi ei puuttaa oikeesta paikasta? Täytyy katsoa. Itse asiassa voisin katsoa saman tien. Lähdetään biosiin leikkimään. Nautitaan samalla kahvia. Joo, täällähän on jotain ihan ihmeellistä. Noin, nyt se voisi niinku. Täällä on neljäsenä. Flop drive. Ton CD voisi kyllä kans laittaa jonne.
Niin, mutta eihän tässä koneessa ole CD:tä. No ehkä siihen joskus tulee CD. Hetkinen. Millä tän nyt saa tänne peilottua ylöspäin? Täh. Ei, tää pitää saada. Miten tää menee nyt oikeesti? Mä haluisin tän CD:n tohon. Ylöspäin. Menikö se nytte? Mut kun mä haluun ton networkin tosta jonnekin muihin maisemiin. Ja ton raidin mä haluisin. Miten tää nyt oikeesti muuten menee? Katotaas nyt toi raidi tonne ihan ylös. Sitten toi CD tonne ihan ylös. Raidi, CD, USB. Nyt se mun mielestä olisi niinku silleen, että mä voin laittaa ton tohon kiinni. Eikö? Kun muuten se tyhmä yrittää puutata sit tuolta F10 ja OK. Nyt sen pitäisi nimittäin lähteä päälle. Katsotaan, mitä hän sanoo. Katsotaan, mitä hän sanoo. Ai ai ai, kun selkää sattuu. Tota ei muuten kannata mennä asentaa tuota Javan päivitystä tuolla, koska tuota tarkoittaa suomen kielelle sitä, että se poistaa sen Javan sieltä. Sitä, se on hyötyohjelma, sitä saatetaan jossain tapauksessa tarvita. Kyllä mun mielestä pitäisi olla mahdollista silleen, että sais tota, sais niinku pitää sitä niinku hoidossa. Lähetkö puuttaamaan vai mitä teet? Miksi se teki tolleen? Nonni, homma toimii.